Päivin kanssa ollaan oltu yhdessä siitä lähtien, kun mä olin 20 ja Päivi oli 18. Maailman mahtavin poika, mutta silti on joku siellä olemassa siellä taustalla. Että miksi mä oon ulkopuolinen? Sain 10 vuodessa rokin soittamisesta ihan tarpeeksi. Kaikkein eniten mua kuitenkin vitutti härmärokin soittaminen. För jag är ju ursprungligen ingen arktig finne. Mä oon tuossa miettinyt, että mikähän tässä on oikein tämän reissun tarkoitukset. Suomihan oli mulle kuitenkin niin mummola maa ja oli järviä ja peltoja ja sorateitä. Ja... ei se meidän kanssa kuin niin puhas paperista ollut kaikki. Niin, mutta ettekä te pontikkaa juonutkaan? Joo, vai juotti. No ei sitä sitten tarvi ihmetellä, kun kyllähän te olitte niin kuin, siis, niin kuin päissään suomalaiset. Siis, kyllä. Ihan niin... missä vaiheessa olit sitten niin kuin päättänyt, että me lähdetään takaisin Suomeen? Muistatko nää, miten mä otin sen vastaan sen tiedon? En minä oikein. 2 viikkoa itkin ja huusin niin paljon kuin lähti. Mä kiitti kyllä, varifrån man kommer. Alltså tyve finne. Ja. Agnes tekis. Joo. Täällä julkiksi. Mä olin heittänyt toivon sun suhteen jo. Ja tuskin olisi ikinä puhuttu tämmöistä asioista, jos ei ole tätä reissua.